tiede on aina itseään korjaavaa ja täydentää aikaisempia tuloksia. Mutta tällaisen epävarmuuden vallitessakin joudutaan tieteeseen turvautumaan päätöksenteossa. Koronakriisin aikanahan meillä on niitä, jotka ovat riskiryhmissä, sairastuvat, meillä on kuolinuhreja, meillä on sairastapauksia, mutta myöskin sitten ne, jotka elävät arkielämää erilaisten rajoitusten keskellä, niin joutuvat sitten hakemaan sellaista niin sanottua uutta normaalia omassa elämässään. Ja monet ovat eläneet karanteenityyppisissä tilanteissa ja on koettu hyvin paljon sellaista voimattomuutta siinä, että muut päättävät nyt meidän puolestamme, mitä me saamme tehdä ja mitä me emme saa tehdä. Paljon hämmennystä on herättänyt se, että ovatko viranomaisten antamat suositukset sellaisia, että ne ovat sitovia käskyjä vai ovatko ne jotain sellaista, jota ihmiset voivat itse oman harkintansa mukaan tulkita. Ja tämä niin kuin hyvän elämän tavoitteet, joita me arkielämässämme sitten laudatamme, niin ne vaihtelevat vähän niin kuin meidän eettisen kantamme mukaan. Et suomalaiset ovat tottuneet tämmöiseen luterilaiseen käskyetiikkaan ja me aika paljon odotamme sitä, että meidän elämää määrittävät erilaiset velvoittavat suositukset ja kehotukset, kun taas sitten joissakin muissa maissa on ehkä enemmän semmoinen hyve etiikan perinne, jossa ihmiset itse harkitsevat ja noudattavat näitä käskyjä. Mutta me joudumme niin kuin joka päivä, ja saamme mediastakin lukea joka päivä siitä, että miten niin kuin me näiden velvoitteiden ja suositusten ristialkossa itse koitamme selviytyä tästä kriisistä. Thank you.